Ei vittu. No niin, lentokone crashaa. Pizza on kusella ja tää lentokone crashaa. No niin, back. No niin. Syöksylaskuja, seksikuvat time. Mutta eri mappi. Ihan kun tää lentokone hehkuisi vähän. Joo, tässä on vähän ennenaikainen syöksy menossa nyt. Halo, mitä kuuluu, Turska? Halo, terve. Äijä on pelaamassa nyt vähän niin kuin Jannena, eiks niin? Koska sä oot tehnyt seksipodcastin. Näin on. Tää on väkisinkin face reveal time. Onks tää nyt näin? Noni, näytäpä Janne naamas. Kyllä, poista maski. Poista se on. Maski. Poista. Onks se nyt pois? Voinks mä? On, nyt on pois, mut mun lagaa ihan sikana. Ja vitu jees ja outoa. Seksikuvettaa time with Turska, tai siis Janne. Kyllä. Ja taas tuli paljon kysymyksiä, niin kuin aina. Kiitoksia jo nyt niistä. Sitten tuli monta, mihin on vastattu kahdessa aikaisemmassa seksikuvataassa, niin deskissä on linkki ja käykähän kahtomassa niitä sieltä sitten vastauksia. Ensimmäinen kysymys ja ikässä kysytte, että mikä on Turskan seksipodi? No konsepti on se, että mun nykyisen avopuolison kanssa Malenan kanssa me harrastetaan seksiä ja sen seksiharrastamisen jälkeen me puhutaan seksistä ja seksuaalisuuteen liittyvistä asioista. Jep. Et siinä on semmoinen fiilis, mitä nyt on niin kuin seksin jälkeen, sellainen seksihehku, afterglow. Mä ajattelin, että post not clarity vai mitä se sanottaa? No, ei ehkä ihan nyt tommoista Ruho Roganin anteeksi, joo. Kommentteja. Vittu, mä oon yksinkertainen poika. Jos podista puhutaan vielä, niin 8 jaksoa, kaikki jaksot käsittelee niin kuin eri teemaa, eri aihetta, niin kuin seksiä seksuaalisuuteen liittyen toki, mutta että puhutaan niin kuin kaikesta niin kuin peggingistä ja kinkyilystä ja mistäs muusta, siitä kuin munaiseisa. Yksi jakso käsittelee aina yhtä tällaista aihetta. Ja sillä lailla omakohtaisesti, että meillä on niin kuin jotain omakohtaisesti kerrottavaa ja sanottavaa. Nois. Ja se löytyy nyt Yle Areenasta. Tois kuulostaa olevan noi aiheet vähän niin kuin, miten mä sanoisin, aika diippejä. Eli tää on varmaan vähän niin kuin kokeneemmille kuulijoille tää sun, tai teidän podcasti. Joo, et ei ole ehkä niin kuin sellaista, sanotaanko, että ei ole parasta sisältöä sillai tyypeille, jotka miettii niin kuin ekaa seksikertaa tai jännittää sellaiset asiat, että ehkä enemmän just. Niin. Vähän niin kuin tietysti mielessä, jos voi sanoa niin kuin kokeneemmille, eikä tämä niin kuin mikä sen fleksaamisjuttu, vaan enemmän semmoinen, että Joo, ymmärrän. Että on sitten niin kuin kiinnostavaa sisältöä. Just näin. Menettääkö seksi maun pornon katsomisen jälkeen vai tuoko se enemmän intoa? Mulla oli ainakin joskus semmoinen vaihe, että yhden tyypin kanssa katseltiin pornoa ja sitten sen jälkeen niin kuin harrastettiin seksiä, että se oli enemmän semmoisena niin kuin innostavana elementtinä siinä. Joo. Mutta varmasti voi toimia tai sitten joillakin ei. Mäkin muistan, että mä oon joskus kumppanin kanssa kattonut pornoa. Ja tavallaan niin kuin siitä siirtyi seksiin. Ja että se oli ihan tavallaan jotenkin ihan kas kiva tapa, tuntui ainakin itselle. En tiedä sitten, jos ei ole kumppania tai ei ole vakituista niin kuin seksiseuraa, niin sillä tavalla, että jos sitä pornoa niin kuin kattelee yksinään, niin musta tuntuu, että se voi olla välissä sit niin kuin huono juttu, tai että mä oon ainakin itse kattonut tosi paljon pornoa, ja sitten vähän sillä niin kuin, jos voi sanoa, että väärin, että katsoit tosi paljon niin kuin lyhyt klippejä sieltä täältä, ja etsinyt niin kuin hyvää matskua tai kiihottavaa matskua, ja sillä niin se ei ole ehkä niin kuin paras jotenkin. Otan tästä yhden peinin ja mihin me ajetaan. Ei vittu, odota hetki. Mä heitin mun kaikki kudit. Kaikki kudit samaan koriin. Äijä on kattonut pornoa ja heittänyt kaikki kudit sinne. Seksis kumminkin pitäisi osata jotenkin keskittyä siihen kumppanina, niin. Eikä semmoisen niin kuin, vähän niin kuin oman runkkumatskuna tai jonain muuna. Et ehkä sen takia niin kuin se porno ja seksin niin kuin ero on aika iso. Jep. Ja se on muutenkin erilaista stimulaatioja, että kun se runkkaa, niin se tuntuu erilaiselta kuin jos panee pimppiin tai peppuun, niin se on ihan tosi erilainen fiilis munan päässä. Jep. Mikä kas tekee eroa. Tuossa on puki tuossa edessä, haluatko ampua sitä? Onko sulla asetta ollut? Joo. Mikin tullaan siihen? Montakin asetta. Okei, nyt. Me haastetaan varmaan kanssa samaa. Okay. Autoa varmaan. Maito. Ajetaanko alueelle? Ajetaan vaan. Palataanko se siihen pornoon, tuoko se iloa tai viekö se fiiliksiin, niin ehkä niinku itse on ainakin jotenkin, että on ollut jotain muita juttuja, mitä olisi ehkä pitänyt käsitellä, niin sitten on vaan niinku turruttanut jotenkin sillä pornolla ja sellaisella runkkaamisella ja sitten se ei tavallaan niinku loppupeleistä ehkä hyvää. Jos palaa tuohon, mitä Pizza sanoi, että se voi olla niinku tekijä sytyttävä tekijä, niinku jos katsoo kumppanin kanssa pornoa. Mutta se on myös jotenkin yllättävän paljastavaa, oudolla tavalla intiimiä, vaikka olisi seksiä harrastanut sen jälkeen myös kertoa, että millaista muuten niin kuin matskuu kattoo kuin runkkaa, niin sekin on jotenkin paljastavaa. Tässä on vitusti porukkaa tässä compoundilla. Ui. Mä ajan ohi ja tööttään. Joo, me ollaan ihan useissa. Joo. Yritetään ottaa tää compoundi nyt. Mä laitan yhden tippuun. Hyvä, vitun kova Turska! Pizza heti vieressä. Mä hiilaan nopea. Ei tällä vitu single fire. Ilvekset, lutsatkaa. Lutsataan. Tossa on vihu heti kulmassa. Siihen tulee 2. Eikä brownaa. Siinä on 2 vähän. Näkyy. Nätti. Ei vittu, osuttu autolla. Härski laki tulee sieltä. Ei! Lähellä. Erittäin lähellä. 1,5 vuotta suhteessa, mutta kumppani haluaa reilusti vähemmän seksiä.
kuin minä mitä tehdä. Joo, tää on varmaan aika monelle tuttu tilanne. Tai peilaa nyt siihen, että mä oon ainakin itse ollut sekä niin kuin halukkaampana että haluttomampana osapuolena tämmöisessä tarinassa. Ja siis perusjuttu, joka varmaan kaikki allekirjoitetaan, niin, ja ollaan puhuttu myös aiemmin, niin seksiä harrastetaan vaan silloin, kun molemmat haluaa. Eli vaikka se toinen ei haluaisi tai ei edes haluaisi haluta seksiä esimerkiksi moneen päivään tai viikkoon tai edes kuukauteen, niin asiaan palataan vasta tietysti sitten, kun molemmilla on fiilis. Ja ihmisillä on ylipäänsä eri verran haluja, eikä siinä ole mitään vikaa. Itsellä on kanssa ollut siis ihan pidempiä semmoisia haluttomampia kausia, etenkin silloin, kun on ollut vähän niin kuin isompia murheita tai väsymystä tai jotain muuta elämässä, että ei ole seksi kiinnostanut olleskaan. Sellaista tilannetta ei ehkä lähdetä ratkaisemaan silleen sen seksin kautta, vaan kyllä ne ainakin itselle ne halut on palannut nimenomaan sen jälkeen, kun on sitten elämässä ollut vähän valoisampi aika. Tilanteesta pitäisi vaan pystyä puhumaan, mutta myönnän, ei ole helppo keskustelu käydä se. Ja toiselle voi helposti tulla sellainen olo, että se ei riitä tai muuta. Mä oon aina arvottanut, jos mä oon ollut sellaisessa tilanteessa itse, niin oman tavallaan sen romanttisen suhteen niin isoksi, ettei niin kun edes väliaikainen seksittömyys ole ollut syy sopia mitään erikoisia järjestelyitä tai suhteen avaamisesta. Toivoisin, että jos asia vaivaa ja kun selvästi vaivaa, niin juttelette sen kumppanin kanssa. Ja toivottavasti pääsette johonkin yhteisymmärrykseen, koska se on ihan supernormaali, että välillä haluttaa ja välillä ei. Meillä on itse asiassa tässä meidän podissa on jakso avoimista suhteista. Että siinä vähän niin kuin käydään läpi, kuinka me on niin kuin Malenan kanssa päädytty tai keskusteltu. Tai jos lyhyesti kertoo siitä, että Malena on niin kuin alusta saakka halunnut, että se on miettinyt tosi paljon, että minkälainen niin kuin suhdemuoto hänen elämään ja hänelle että sopisi ja hän haluaisi. Niin. Mm. Että se oli niin kuin avoisuuden ja sitten siinä niin kuin aika paljon sitä, kuinka niin kuin riittämättömäksi sitä tuntee itseensä siinä, kun keskustelee niin, avoimista suhteista ja tavallaan, niin kuin, että se ei ole ehkä, sitä aika paljon miettii, että se olisi niin kuin ratkaisu nimenomaan tähän siis seksihaluihin, että nyt ei halut kohtaa, mutta mä en tiedä onko sitä, koska se on kanssa niin kuin tosi vaikea, että keskustelua pitää käydä niin kuin siitä, mitä itse haluaa ja mitä tarvitsee, mitä toinen haluaa ja tarvitsee ja nimenomaan sitä riittämättömyyden tunnetta, että no sepä. Että se vähän niin kuin elää kanssa aika paljon. Aivan vitun herkkaa. Että voi olla, että se toimii ja voi olla, että ei. Niin. Se on vähän ehkä huono ratkaisu tuohon ongelmaan, ainakin niin kuin sitä kannalta, että avataanko vaan suhdetta sen takia, että sinä et riitä minulle seksihalujen takia, mutta on sekin ratkaisu. Siis jos on sellainen tilanne, mutta voi olla, se, voi se on olla. Kyllä ihan vitun, niin. Vitun herkkä juttu, niin. Pitää olla tosi tarkkana siinä. Sitten mä mietin myös tähän voi niinku liittyä kaksi halun muotoa, mitä niinku on huomattu, että ihmisillä on, että on tällaista niinku spontaania halua ja sitten on tällaista niinku responsiivista halua. Että tavallaan, että varmaan tuli niinku response-sanasta englannista, että niinku saa jonkun ärsykkeen. Ehkä nyt taas vähän niinku mutkia suoraksi vetäen, mutta et tosi monesti että niin pimpillisillä on sellainen, että se on se responsiivista se halu. Ja munallisilla, niin kuin me neljän rottaan, niin aika usein se saattaa olla sitten sellaista spontaania se halu. Että monesti se menee näin päin ja se niin kuin vaikuttaa siihen. Ja jotenkin tuntuu, että meillä kulttuurissa, vaikka leffoissa, jos miettii, kun tulee seksikohtaus, niin aina se on semmoista niin kuin spontaani himoa ja se niin kuin vaan niin kuin herää jostain ja molemmat on ihan täysillä. Että harmin nähdä niitä semmoisia, että niin. Joku koskettelee toista tai sytyttelee sitä halua jollain muulla ja sillä annetaan aikaa. Että ehkä se on niin kuin kanssa semmoinen aika vääristynyt kuva. Ja sitten ajatellaan vaan sitä, tavallaan sen tyylinen halu on oikein. Et en nyt tiedä tästä kysyä niin kuin heidän niin kuin suhteen tilasta tai itse asiassa enemmän heidän elämäntilasta, että millä on jaksaminen muuten arjessa. Että sitten jos niin kuin jo pelkkää arjen paineet niin kuin musertaa alle, niin se on tosi vaikea alkaa sitten niin kuin keskittyä seksiin ja jep. Nautintoja ja hyvää oloa. Sitten jos niin kuin tilanne on se, että on tosi paljon enemmän haluja kuin kumppanilla, niin sitten sitä pitää ehkä toteuttaa sitä omaa seksuaalisuutta vaan runkkaamalla. Viime kädessä, pun not intended, niin oma käsi on aika hyvä kaveri. Confirmed. Kyllä. Moni on kysynyt, miten ottaa seksi tai seksiin liittyvät asiat, kuten fetisit puheeksi kumppanin kanssa. Niin kai sitä jonkun käytännön vinkin voi sanoa, että voi kertoa, miltä itsestä tuntuu. Aloittaa vaikka, että musta tuntuu, että olisin valmis seksiin, jos on vaikka ensimmäinen kerta kyseessä, tai että mua voisi kiinnostaa fetissi X. Fetissi tai joku seksijuttu, mitä haluaa, niin jos ei pysty niinku ihan suoraan puhumaan, niin sit voi jonkun lehtijutun tai kenties joku podcast-jakson laittaa niinku kumppanille ja sanoa, että voit se kuunnella tämän ja voidaanko jutella tästä. Jep. Se on kanssa ihan yksi tapa, että löytää sitten joku pieni kiertotie. Tolleenhan meikä aikoinaan muuten yritti ehdottaa teille Fortnitein pelaamista. Jos on parisuhteessa, onko runkkaaminen jotenkin vastoin sääntöjä tai noloa tai muuta sellaista? No meikäläinen aikoinaan ajattelin, että on. Ja nyt kun mietin, että mistä se johtuu, niin ehkä ihan siis sellaisen haukkumasanan käytöstä. Ei edes minua kohtaan, vaan ylipäätään, että semmoinen haukkumasana on kuin runkkari. Totta. Niin sitten mä oon ajatellut, että se on ylipäätään vähän häpeällistä hommaa. Ja toisekseen sitten, kun on parisuhteessa, niin kai meikä nyt pitää pystyä säästämään itteni.
silloin kun saa nimenomaan. Niin. Siitä on nyt aikaa ja on kaikista näistä ajatuksista päässyt eroon. Ja ei sitä niin kuin kukaan niin kuin koko aikaa vaan pane sen kumppaninsa kanssa, niin kuin varsinkaan jos vähänkin on pidempi suhde. Miksi seksistä pitää tehdä niin iso numero? Miksi se on niin iso asia? Miksi se on niin hienoa tai haluttavaa? Ryskä auta. Mulla tulee itsellä mieleen semmoinen, että mediassa seksi myy, ja koska se kiihottaa meidän aivokemiaamme ja jengi jää jumittaa välillä semmoisiin seksikkäisiin postauksiin pidemmässä aikaa, tai klikkaa helpommin otsikoita, jossa vinkataan seksiteemasta, niin ehkä sitten sen takia, kun niitä kulutetaan, niin niitä myös tehdään enemmän, ja sitten yhtäkkiä onkin fiilis, että joka puolella on vittu seksiä, vaikka mua ei välttämättä nyt just kiinnosta. Jonkinnäköinen seksikkyys on kyllä pinnalla, mutta en tiedä, onko ihan oikea puhe seksistä mitenkään pinnalla, tai se on kumminkin aika iso tabu vielä tietyssä mielessä. Että mekin nyt yritetään puhua tässä meidän podissa seksistä jotenkin niin kuin seksinä, eikä sellaisena niin kuin nimenomaan mediassa näkyvänä seksikkäänä juttuna tai jonain piilotuhmana tai minä semmosena. Just näin. Mm. Ja ehkä sen takia, että kun siitä ei oikeasti puhuta, niin sitten jäädään niiden niin kuin mielikuvien varaan, mitä saadaan telkkarista, tai kehitetään omassa päässä, että seksiä kuuluisi olla joka päivä, tai ei saa runkata parisuhteessa. Kaikkea tällaisia tosi outoja, että ne jää sitten semmosista ehkä päälle. Entä miksi siitä pitää tehdä läppää? Seksi on herkkä aihe, ja ainakin itsessäni olen huomannut sellaisen piirteen, että mitä arempi aihe on, niin sitä herkemmin siitä niin kuin alkaa vitsailemaan, että tulee jonkun omien sanojen perään joku hehe tai jotain semmoista, että vähän niin kuin pehmentää sitä arasta aiheesta puhumista sillä, että siitä vitsailla. Joo, tästä tulikin mieleen siis yksi viesti, mikä saatiin Rottien DM viime syksynä. Se oli lähettänyt semmoinen nuori kundi, joka oli tunnistanut itsensä aseksuaaliksi. Aseksuaalisuus siis tarkoittaa, että ihminen kokee hyvin vähän tai ei ollenkaan seksuaalista vetovoimaa. Ja nyt voisin lukea sen pienen katkelman. Yläasteella terveydentiedossa ei sanallakaan viitattu aseksuaalisuuteen ja kipuilin vuosia oman identiteetin kanssa, kunnes lukioaikana selvisi, että jaa, en ole yksin. Aseksuaalisuus on asia. Voin sanoa omasta kokemuksesta, että oli tosi ahdistavaa, kun porukat, joissa pyörin yläasteella, ei tiennyt aseksuaalisuudesta. Koko ajan otti puheeksi mun seksielämän ja seksuaaliset tunteet ja puhui niistä ihan liikaa ja ihmetteli ihan ääneen, että mikä mun on, kun ei pillu tai muna kiinnosta. Niin omasta mielestä varsin inhottava keissi ja varmasti yleisempi kuin tajutaan. Lisäksi seksuaalisuus on kaikille mun mielestä henkilökohtainen asia, ei pelkästään aseksuaaleille, joten siitä vitsailu tai vertailu on helposti ahdistavaa. Nyt kun mä ajattelin tätä asiaa, niin mä tajusin, että olen itsekin vitsailut ja mennyt jonkun rajan yli varmasti aikoinaan tässä samassa aiheessa. Tulee muun muassa semmonen läppä mieleen, että mä oon sanonut semi-isossa poikakaveriporukassa kovaan ääneen. Tarkoitus on ollut se, että jos joku on kaapissa, niin voisi tulla helpommin ulos, mutta vissiin silleen ei reagoi ihminen helposti tähän läppään. Kerro se läppä. Eli sit mä oon sanonut silleen, että prosentuaalistahan joku meistä on pakolla niin kuin homo, kun meitä on niin paljon tässä. Ja kukaan ei ole tunnustanut. Niin mikäs juttu tää on? Niin ihan vitun paska läppä. Joo. Ja nousee niinku niska ja käsivittu ja munakarvat pystyyn ja kärventyy, kun mä puhun tätä, niin antakaa mulle anteeksi. Ja joo, voisin palauttaa poiston, kun pyysin sua kertoa ton läpän. Joo, siis toi on ihan vitun jotenkin. Mutta ehkä uskoisin sen kertoa sen takia, että väitän, että tommonen on yllättävän yleistä. Joo. Ehkä toi nyt voi sanoa vielä, niin että se on tavallaan kiva, Ryskä kertoo tällaisesta, että se on niin kuin kumminkin kiva, että myöntää, että on tehnyt virheitä ja tunnistaa nyt. Ei me nyt kukaan ole täydellisiä. No ei, jep, kyllä. Että kaikilla on varaa kasvaa. Ja se on ihan totta. Mulla on apihu. Joo. Pihuja. Okei. Okay. Vittu. Vittu flussa sinua. Morsipilaami. Tuossa talossa on vielä. Oho joo, kato joo. Aika uskomaton. Okei, pihuja. Turska vittu, no eikö me uskomaton? Se on vasen ikkuna. Kaikista vasin alinkerta. Ja hankirin alinkerta. No käydähän ounas. Prognosti vituun. Kyllä, vituun hyvä. Pizzan muistolle. Miten se on, kun pelottaa, ettei tule spermaa ollenkaan seksin aikana? Mä ymmärrän, että voi pelottaa. Niin kuin, että mä luen tosta pelosta, että pitää jotenkin suoriutua tietyllä lailla seksistä, että olisi niin kuin, pakko tulla spermaa. Et silloin kun harrastaa seksiä, mutta ei sen ole niinku pakko tulla, että seksistä voi nauttia myös niinku muutenkin kuin, että tulee spermaa munan päästä. Itellä mulla on sillä lailla, että seksikumppanin kanssa, jonka kanssa on ekaa kertaa seksiä, niin aika harvoin mä itse olen tullut, että ei ole nimenomaan tullut sitä spermaa tai en ole saanut orgasmia. Mä oon huomannut, että se on vain joku sellainen tietty ressitekijä tai vastaava. Mä en tiedä, voiko sanoa, että ei luota siihen kumppaniin, mutta semmoinen niinku tietty fiilis, että uskaltaako päästää irti sillä niinku ehkä jollain sellaisella tasolla, mitä ei edes tajuu.
itse, että uskaltaa tai ei uskalla. Että se on ehkä enemmän joku sellainen tekijä. Tuolla päällä sit vihuu, mihin mä olin alus merkannut. Heti meidän turskaa mun päälle. Täällä on kaksi tyyppiä. Johon mä osun helvetin huonosti. Ei, mulla ei ole päälle. Missä? Saatana! Oi saatana, mitä siellä lähellä? Siinä kukkulan päällä. Mä heitän savuja. Pitsä yritän merkata. Autolla ruho, autolla ruho. Ei sitä puhut! Ei vittu! Talojen välissä kaksi. Eikä hiilaa eikä ja sit nostaa sut. Mut se oli ihan sika lähellä. Joo, mä näin siinä kaksi ainakin. Tuli granu, oota hetki. Okei, mun housu granu. Nyt nostan sut. Stressitekijöistä. Pitää nostaa, mä nokat uudestaan. Ei saatana. Pikka oikee, eikö ruho? Okei. Oikee puoli, oikee puoli. Pitää nostaa kohta turs. Hyvä. Nokis. Onks avua tähän? On. Ei, se oi, on mun vittu vieressä. Se oli... Ai. Loppuks se siihen? Rämpäjäntä. Ei vitussa! Oletteko ikinä kyseenalaistaneet omaa seksuaalista suuntautumista? No meillä on itse asiassa seksipodissa tästäkin jakso, että nice. Ihan käsitellään nimenomaan sitä, että mitä on. Ja mä oon ainakin itse nuorempana tosi paljon pelännyt, että olisi jotain muuta kuin hetero. Se on ollut ihan selkeästi itsellä sellainen pelkotila, että kumpa nyt ei olisi erilainen ja kumpa olisi niin kuin kaikki muut ja olisi vielä hetero. Tunnistan samaan. No milloin homous otettiin esim. Pois just jostain tautiluokituksesta, niin sillä nyt on ylipäätänsä meidän nuoruudessa ollut vielä joku vittu pelottelubileima. Joo. Pelottelu on sana, mutta joo. Siis tää onneksi maailma on mennyt vähän parempaa siitä, mutta uskon, että jollekin se voi tuntua ahdistavana ajatuksena, vaikka se on ihan yhtä arvokas kuin mikään muu tahansa kaikista suuntautumisista. Niin. Mun se vähän niinku kyseenalaistaminen niin on käynyt esimerkiksi sillä tavalla, että on just yhden hyvän kaverin, jota pidän kyllä silleen niinku seksikkäänä miespuolisen kaverin niinku vieressä nukkunut monesti ja joskus vähän läpäällä spuunannut ja sitten ollaan kävelty kerran käsikädessä iltakävelyllä, mutta ihan silleen niinku, no kai se on ollut vähän semmoista, että miltä tää nyt niinku tuntuisi, tai siinä on niinku tullankin mietittyä sitä, että herääkö tässä jotakin fiiliksiä, mutta niin ei oo ehkä silleen niinku housussa värähtänyt se, ja kyllä esimerkiksi semmoisiakin on joskus niinku ihmetellyt, kun on vaikka joskus niinku darrassa, vaikka kun on laittanut niinku silmät kiinni tai ollut vähän niinku liskon tyyppiset tai jotain, niin sitten on saattanut nähdä jotakin niinku kulleja, kun on laittanut silmät kiinni, ja sitten on miettinyt silleen, että mitähän tää niinku tarkoittaa, mutta niin ei kuitenkaan tullut semmoista niinku jotenkin sitä, että olisi jotain himoja herännyt tai silleen, niin sitten mä oon niinku päättänyt, että tää on varmaan normaalia tämmöistä vähän niinku mietiskelyä ja kyseenalaistamista justiinsa. Mä oon aina ollut ehkä aika varma ihan pienenkin kelauksen tuloksena, että joo, kyllä mä tiedän niinku itse, mutta aika moni niinku kaveri on kyseenalaistanut mun seksuaalisuutta tai sanonut, että musta tuli jotenkin homovibat. Yksi on kerran sanonut, kun mun lapsuuden ystävä kysyi, että ainoa mistä sä päättelit, että hän olisi homo, niin oli sanonut, että no kun se joi pillillä batteria ja istui jalat ristissä. Ja, niinhän mä olin tehnyt. Mutta nämä on ehkä just enemmän niitä stereotyyppejä. Ja just hei, täällä vihu! Okei, okay, let's go. No niin, lähdetään pitsalloon. Pistän granuun sinne ja otan ilmaisen. Mutta munkin merkillä varo. No. Nyt juokse siellä. Turska, mun luona tässä. Joo, huntaa sua. Ruho, mä näen tässä. Joo, mä kuulin sen. Pääs pakoon. Senssit ihan vituillaan. Ei ruho mennä sisälle. Lähdetään meilmä kiertää omien luottaa. Joo, let's go. Se on täällä kaukana, se on tuo kaukana tuolla päin. Mikä oli tuolla päin? Vihu. Niin, mutta mikä on tuolla päin, niinku ilkkuna. Mun vihreällä merkillä Eestissä. Joo. Oi, saampu mua päähän. Tuolla joo, nyt mä näen kaksi. Osuttu. Mä vään kylkeen ja... Mä beittaan. Mä saan nyt. Joo. Nyt tulkaa auttaa. No niin, pizza, tuu mun luokse. En pääse. Natsa Anssi yrittää pusketaan plus. Tää. Joo, let's go. Ei kun vittu, täällä on neljäskin. No mennään silti. Mä tuun turska tuplassu. Hieno. Hyvä, sit niitä on vielä yksi. Tulkaa nostaa nyt. Joo, mä tuun nostaa. Rykkä nostaa, me ollaan täällä. Edelleen, joo. Vaan muuten kuten. Joo. Osattu. Oh. Pystyt ehkä nostaa, mutta se... Joo, nostakaa. Mä otan hiiluja tuun. Mistä se ampuu? Läheltä. Vittu! Siinä se on heikko. Hyvä ryskä. Äitini on sanonut, älä nuku miehen tai pojan kanssa samassa sängyssä. Miehillä on liian vaikea koittaa pidättäytyä. Onko tämä totta? Pizza, tell me. No aikamoinen neuvo. Joo. Toisen rajoja kyllä täytyy kunnioittaa sukupuolesta riippumatta. Että tollanen, että mihin tuossa viitataan, niin on se, että jos niinku päätyy nukkumaan niinku miehen viereen, niin sitten mies automaattisesti niinku yrittäisi päästä harrastamaan seksiä tai niin. Muuta, niin sellainen ei saa olla defaultti. Siis kuulostaa todella vanhoilliselle neuvolle. Siis just ylipäätänsä, no toi on vähän niinku ennakkoluulo, että miehet ei pystyisi pidättäytymään seksuaalista haluistaan ja sitten, että jos se ei pysty, niin se on raiskaus ja se on rikos. Ja kyllä. Se... Ai oota, nyt tuli tähän. Joo, taistellaan Southwest-suunta. Mut joo, itsehän olen nukkunut tyttöpuolisen kaverin kanssa samassa sängyssä ja pärjännyt ilman, että edes tulee himoja. Wow.
Ja sitten kyllä, mikä pahinta, niin meikä on nukkunut Ruhon kanssa samassa sängyssä. Eikä silti. Silloinkin pystyy, mitä vittu mulla on single päällä, tulkaa tässä talossa lopet, ei, vittu mutki. Ounatka, kostakaa. Vittu se. Se on yksi jätkä. Se on yksi HP myös. No ei ollut yksi HP, turska, se on ainakin 3 kutia se. Valo. Hui! Mä en näe mitään. Turska, vitun hyvää turska. Äkkiä ylös. Ei tää tule lisää autoja. Jos porno ei ole oikea seksiä, niin mistä sit pitäis tietää, miten sitä tehdään? Porno vai seksiä siis? Joo, varmaan siis seksiä. en tiedä, nyt tulee ihan oma MP, mutta siis seksissähän ehkä tärkeintä ja parasta ainakin itselle on se toisen kanssa lähekkäin oleminen, joka ei ole silleen mikään suoritus eikä mikään, vaan se on vaan kivaa. Ja puhun siitä lähellä olemisesta, mikä on myös ihan ilmaista seksiä. Niin se on niin kuin kivaa. Ja sit siihen on vielä lisätty päälle sitä seksiä, joka on kivaa. Ja jos miettii ihan tämmöistä perusyhdyntää, niin se ei ole niin kuin suorituksena kamalan vaikea. Sekin on vaan kivaa ja sen oppii kyllä. Ja sitten tohon, niin kuin, että jos porno, niin ei se porno ole totta. Että se on kumminkin niin kuin, se on video tavallaan teos. Ei nyt mitään taidetta, mutta kumminkin, että siinä on tietty tavallaan tapa ja tyyli, mitä halutaan tehdä ja minkä tyylistä siitä pornosta halutaan tehdä. Miksi en mä osu tohon? Nyt pitää mennä alueelle. Ja sitten yksi asia, mitä pornosta on ihan selkeästi, että se loppuu aina siihen, että mies tulee. Että tavallaan niin seksin ei tarvitse loppua siihen, kun mies tulee tai kun nainen tulee. Et se voi niin kuin, voidaan olla yhtä, niin, niin pitkä, että molemmat tulee. Ei nyt joku nokkas, mutta hei, mä voidaan nopeasti sitten. Ei ole savua vaan, mä koitan nyt nostaa. Ei mulla. Ai vittu, tulee vitusti kutia pizzaa. Menkää sille eteläpuolesta rinnettä. Se on niinku paras taistelu, minkä voitte valita. Ai no. Ei vittu. Sautista tulee nyt. Joo. Hiila. Rauhassa otat. Kaks tässä. Ei vittu. Klik klik. Ja turska. Ai pizza kuoli. Vittu. Saatko nostettua? Tässä on ihan ok. Ei. Kuinka kauan seksin pitäisi teidän mielestä kestää? Tässäkin porno vaikuttaa meidän mielikuviin sitä ihanteesta. Ja ei ole mitään optipikestoa, jokainen kerta on erilainen. Ja itse heitän tähän tämmöisen saunavertauksen. Vähän niin kuin saunaissa välillä voi ottaa kovat lyhyemmät löylyt ja välillä vähän pidemmät löylyt. Ja jos sattuu olemaan mökillä, niin voi käydä vaikka uimassa välillä ja vilvoittelemassa ja vaihtelu virkistä. Onko normaalia, että seksin aikana toinen haaveilee ääneen, että olisin joku muu esim. Miun best friend forever, BFF? Nyt näkyy Ruho vasemmalla. No. Aika moista. Itse tartun tuohon, että onko normaalia, niin ehkä sitä normaalia ei tarvitse sillä tavalla määritellä. Mutta tärkeintä on se, että miltä se susta tuntuu ja jos se loukkaa sua, niin tästä tosiaankin kannattaa keskustella ja pyytää lopettamaan tollanne. Mutta jos se tuntuu susta hyvältä, niin sitten Rosa antaa mennä näkyy vaan, mutta samalla tavalla tässä niin kuin sitä suostumusta voisi jotenkin niin kuin ajatella ja sitä, että vasten toisen tahtoa, niin ei tietenkään saa loukata. Ui saatana. Se on vielä tossa. Ui siinä kivellä. Joo, mä näin, joo. Ain botilla vetää, siinä on toinen vielä. Selviytyjät Suomi, Ruhon leikkaaja. Jumalauta, pelkäämättä. Ääntä. Mä ajattelin, että sai ilattu ennestään vittu. Lagilla tuli sieltä. Mitä tästä opimme? Turska oli ainut, joka pääsi 6-9. Totta. Pitsää minä oltiin yhden tuuman päässä toisistamme. No niin. Ei mitään, paitsi että tää on herkka aihe, niinkö? No joo. Kunnioitetaan toisiaan. Ja aika monta muuta asiaa. Kiitos siitä Jannelle, eli Turskalle. Kiitos Turska, että tulit vieraaksi. Oli lysti pelata. Kyllä. Ja ei muuta kuin onnea menestystä Hehku Seksi-podcastille. Kiitos.